kokeilee sveitsiläistä marenkia. Mulla on täällä vesi kiehumas alla, pulho päällä. Mä pistin 4 valkoista tänne mukaan 200 grammaa sokeria. Niin nyt mä lämmitän tän sokerivalkuaismassan 79 asteeseen. Ja sit sen jälkeen pistän tonne ylöskoneeseen pyörimään. Eli vaahdotan sen sitten. Eli siinä meillä on sveitsiläinen marenki. Mä tulin tähän kuumattamaan siitä syystä, että heti kun marenki on jäähtynyt, niin mepä tehdään jälkkäri, ihan supernopea jälkkäri. Jos olisi valkuaisia ja sokeria kotona, sattuisi olemaan tuoreita marjoja tai vaikka pakastemarjoja, ja sit jos sattuisi käymään niin, että joku ei ole syönyt kaikkia keksejä, niin siitä voi tehdä tällaisen legendaarisen jälkiruuan nimeltä Eton Mess. Ja täysille vaan. Se on yllättävän nopea toi keikka. Mikäs tänään sulla kermavahdonta? Se on kuule valmit. Eli mulla nyt sattuu olemaan mansikoi, keksimurui, ihan mikä vaan keksi käy. Karhunvatukoita, ois vadelmia. Se on hänestä. Ja näin nopeeta oli tehdä sveitsiläinen marenki. Katsokaapas tätä. Aivan ihanaa. Ja muutama lusikallinen tonne kyytiin. Ja sit me sekoitellaan klassinen brittijälkiruoka, mutta pehmeällä marengilla. Eton Mess yleensä pitää sisällään rapeeta marenkia. Mutta tää oli nyt meikäläisen variaatio. Ei muuta kuin kippoa ja nauttimaan. Monsieur, Etonin sotku. Kippis. Cheers. Ei huono. Aika hyvä. Ei mennyt hukkaan valkuainen. Ei mennyt hukkaan.